Terveydenhuoltohan on sitä varten olemassa, että me saataisiin hoitoa silloin, kun me sitä todella tarvitaan. Ongelmaksi on nyt muodostunut se, että meidän palvelut ruuhkaantuu, mutta sairaat ei parane jonoissa. Ratkaisu tähän tilanteeseen voisi olla se, että laitetaan yksityinen ja julkinen kilpailemaan keskenään. Tällä hetkellähän ne, kenellä on varaa, vakuutus tai kattava työterveys, he menee yksityiselle, kun sitten taas he, kenellä ei ole vaihtoehtoja, he joutuvat jonottamaan julkisella. Kun me laitettaisiin yksityinen ja julkinen kilpaile keskenään, niin kaikille meille avautuisi mahdollisuus vaatia palvelua ja tullakseen toimeen näiden tahojen, joista meille myös tarjotaan.